Joo, pistettiin joku nuotion vittu siihen. Lapin renkaa alla. Meni se. Meni. Kato. Maksettiin lisää renkaa. Vittu kun on se leka. Lekalla olisi niin kaunista huitua. Ajero minkä tee. Tästä sen lisää lapia saa. No ei meillä hirveästi enää oo. Kivitä. Omakotitalon verrataan niinku lautakautta. Seuraava laitetaan rakentaa tähän oikeeta nosturiin. Suoraan vittu katos vaan tehdään tähän näin epäärautis. Lukteri vittu. Kansikin omaiset on nähnyt. Niin. Haetaan uut pajat. Eikö sulla oo siellä tallissa toinen? Ajos. Ei sinne päinkään ajos. No eikö sekin tyhjää se puoli? On se kerran, mutta kaksi pyörästä. Kun merkkä se renki. No. No vittu, asukin saatana. No vittu. No, Siihen ei tarvii enää lyödä. Siis tämä murhe. Vittu se on syvä. Onko se joku... Siinä on kanto. Se on kannon päällä makoilee. Vittu jees. Naarvoja. Saisseja. Helvetisti saisseja. Kauas nyt Joona ollaan pullattu tän kanssa. Miten kohtataan? Kello 10:06. Joo. Monessa aikaa 4 aikaa tultiin. Tai itse asiassa vissiin 3:30. Jaha. Mitkä ovat synttärisankarin mietteet? Joona 19V. Vittu saatana. Parhautta. Saat YouTubesta tänään kusipää. Mitäs nyt on sitten? Häh? Ei vittu. Pajeron probleema. Tässä on maailman paskin laite. Naurata. Tässä on maailman paskin laite. Ai. Taas huijat. Voi vittu. Hotski taas. Tuli Syssy Hokkanen sen rautakankaan. Ja parempi potuus lekankaan. Mitä tapahtuu? Pysy saatana. Uppasko se yhtä? Ei. Ei ihme. Kyllä se vissiin aavistuksen meni. Ehkä, nyt se sentään meni. Ei pitää. Siellä on varmaan justiin se kivi vittu alla. No.